tässä kohtaa Ahden kyllä kiinnostaa vähän uudet sotataktiikat, koska hänellä on johtoasema, hän voi leikkiä, joten hän ei vedäkään biljardia. Ai, tulee liian itsevarmaksi, tässä ei voi johdostaa nyt. Hän vetää golfia. Ja mitä nyt tää nyt on? Pallo on just sopivasti pumpattu. Mä potkasen niistä auki. Viidestä pelataan. Vai? Okei, viidestä. N-Y-T nyt. Se oli niin lähes! Oiko aina semmoinen kameraa? Joo. Oli pakko herätä itse. Okei, voidaan aloitella. No niin, kuka potkaisee aloituksen? Voi potkaista. Älä tee nyt. Se oli nopea maali. Oi. Sitten Ahmadi voi aloittaa. Peli minulle 1. Aloitappa. Mä vedän tällaisia istumapokkia. Mut sit sun on hitaampi mennä peliin istueellaan. Aina voi yrittää. Mitä kukaan ei sanottu? Noniin. Hei, tää on ulkonakentältä! Ulkokenttä, tossa on raja. Okei. Vapaa potku. Pullamaali. Okei, 2-0. Ai, voi aloittaa. Noniin. No niin. Tilanne 2, 1, 0. 2, 1, 0. Ei toi oli huono aloitus. Okei, no niin, voi aloittaa. Joo. Mitä? Tämä on kielletty taksi. Ei me. Ei! Yes! Ahmat sai siitä. Yritin trickshottia. Aloitus meni yli. Uusi aloitus. Joo. Oudosta paikkaa. Tässä siinä. Oh. Ei! 3-2-0. Tämä on hirveän näköistä. Shotit Einon shoteista. Ei oo tehnyt yhtään shottia tuo, mutta se on juonut monta shottia tosta. Ja mä otan kuvaan nyt tämmösen nopean shotin. Oliko se jo aloitus? Ei! Ei! Mitä aloituksen lasketaan? Ei! Ai. Siellä keilapullot kaatuivat. Valmiina.
No. Tuhannen taalan paikka. Ei tuolla olisi ollut täydellinen kaverusmahdollisuus. Ei ole mitään käynyt siinä. Ei toi ei. No, tää ei auttanut yhtään. Joo, meni. Raja heitto 2. Mitäs täällä pöydetään? Tai kuten Premier Leagueassa. Ei no, Kosken run time. Kuka saa ottaa? Ehkä mun aloittaa. Joo, saat ottaa. 3-3-1. Mä nyt sanon nää sijoitukset. No mä tein maalin 4-3-1. Ai. Otusvuoro. Tää nyt vähän näyttää pahalta teidän kannalta. Mulla on koko olympialaisissa tällä hetkellä kunnon rökäinen johtoasema. Se johtaa niin aika monessa pelissä nyt. Onks 4-1-1 vai mitä se on? Joo. 1, 2, 3. Aiheuttaa mitä paha, jos Aini voittaa, tai se on 6-1-1 Se on aika paha ja niin. Ja pitäis nyt jotenkin tasoittaa. Okei. Teillä nyt yhteistyötä. Joo, hyvä yhteistyö. Mä seuraan Aini. Tehdään samalla yhteistyötä kuin Kiinan valtio ja Neuvostoliitto 1960-luvulla. Kyllä. Ei todellakaan tuu hajaa täysin. No niin, siitä aloitus. Valmiina. Mikä tasoitus? 4-4-1. Ei voi antaa Aania voittaa. Me ei voida ottaa tätä mahdollisuutta, meillä on vielä mahdollisuus voittaa. Mutta te ette saa jakaa pisteitä. Nyt Ahmad ei voi antaa pisteitä, ei loistas. Joten alkaa nyt. Se meni kyllä yli rajan. Ei syötä! Ai nyt mehän ei voita. No! No! No niin, ei no aloittaa. Piip! Pum. Tää ei tuolla tiimi. No niin, hyvä menikin. 4-3. Jos kaikki saa 4, niin... Ja sitten pitää olla oikein vaan soolopeli, niin silloin Joo. Se on vähän lisähaaste tää äissöllä. ei mä äissöllä kaikkea. Käy ammattimaalla. Vähän vaikea. On pakko vaan aloittaa, ei tässä niin voi muuta. Joo. Niin vielä tää nyt loppuu. No niin, pikkuisesti siinä tuli. Kenkä lähti. Tässä on kenkä. Ei, op. Sieltä tuli maali. No niin, nyt mennään pois täältä, kun täällä on joku 5 muuta ryhmää. Aina on nyt 6 pistettä. Niin. Ahmadille 2 ja mulla 1. Ei hetkonen. Niin joo, totta. Joo. Mä sain vaan 3. 6-2-1.
Meikä johtaa 6-2-1. Miltä näyttää tämä? Onnistuiko taktikointi? Ulkoinen sijoittaja varmasti pelissä. Kyllä. Keilausta pudispallolla. Onks totta? Se voi olla toi on. Mutta tässä on meidän laji. Joo. Eli tuon tolpan kohdalta tosta pitää säpämailalla lyödä jalkapallo. Tää on ehkä joku 5 metriä tai jotain. Näihin. Haluatko sitten Aini ottaa aloituksen? Vaikka sä voit ottaa kameran tosta. Joo. Siinä on meidän tämänhetkinen mestari. 6 pistettä vastaan Ahmadin 2 ja mun 1. Tää on aika antiklimaattinen olympialaisturnaus. Joo. Mutta katsotaan. Nyt lähtee. Ohi meni! 0-11. Nonni. Ahmad, sun vuoro. Anna vaan. Joo, pallo sulle. Okei, joo. Ja Ahmadin vuoro. haluatko sä Aani kuvata? Ota siitä miekka ja mikä toi on? Miekkani ja palloni. Joo, semmoinen kuninkaallinen setti. Ootteko valmiina? Nyt! 0 pistettä! 0 pistettä, yllätys. Mä en tiedä miksi kukaan katsoo meidän videota, kun me ei osoita ikinä mihinkään. Mölkky flashbacks. Mä en oo varma näkisiks mä jotain, mutta mä en niinku saa silmiäni auki, koska tää niinku painaa mun silmän luomia kiinni. Täysin ohi meni. Anna pää vaan. Hei! Nyt tehdään ennätyksiä. Okei, toi. Joo, pieni bober vain. Joo, ei hätä mihinkään. Oikein valmistautuu tää heittää. Vasta nyt ei oo edes sokkona, että tässä on vielä tekosyytä. Niin, nyt me ollaan vaan paskoja. Nyt lähtee. Mä melkein voitin mölkyn, niitä pitää keväsi saada. 0 pistettä. Mitä hiottaa? Peli menee tokalle kierrokselle. No niin. Valmiina. Valmiina. No niin. Eleganttinen veto. Ja ohi se on valitettavasti. Ai. Haluatko Aani mennä sitten julistamaan 0 pistettä Ahmadilta seuraavaksi? Saa kunnia. Puolueellinen tuomari, joka haluaa itselleen pisteet, koska on ylivoimainen, ylimielinen johtaja. Meneekö? Oi, oli lähellä. Ei lasketa. Oi, mikä taktiikka. Oi, hippaisi yhtä, mutta ei. Joo, me aletaan kehittyä. Niin, se on vähän niinku... tämmösiä harjoituksia. Okei, sit lähtee. Uga. Sieltä lähtee, no liian ylpeä hänen. Ylpeys tulee vielä kostaantumaan. Bilis taktiikka vai? Oi nyt Samperi! 5 pistettä. Ahmad, mitä tarkoittaa? Tää on todella paha juttu. Hei Aali, et voi tehdä näin. Bilis taktiikka toimii. Kentällä on havaittu häirikköä viime aikoina. Mikä on mielipide sinästä huligaaneista? Tää voi mahdollisesti sabotoida mun mahdollisuuksia. Tän vuoksi minä syytän Toivottavasti Mossad ei deletoi tätä kommenttia. Ahmad, Joo. nyt. Saa 5 tai enemmän. Joo, mä No pakko, oikeesti, please. Mä en ole todellakaan kopioimassa Arri Eilolan taktiikkaa tässä. Vaihdetaan toi meidän viimeinen toivo nyt. Ei. Sieltä kikuukin taskaa. Ei se hiitä. 2 pistettä. Me tiedetään, miten me taktikoidaan, niin Joo, Eli vähän, eli vähän siis armoa teille. Okei. Eli Aanilta 5, Ahmadilta 2.
Ja ei, Mahdollisuus voittaa Arni. joo. Ei, nyt mä tiedän mikä tää peli idea on. Nyt meillä on tällainen combination of bowling, billiard, I mean 8-ball, and air hockey. Air hockey, that's Football. Salibändi. salibändi and football. Niin floorball. Floorball and football. In Finland we say salibändy. Or sähly. Or säbä. 0 pistettä. Olisi vielä uudestaan pitää, niin... Itse lähinnä. Joo. Sitten mun vuoro taas. Joo. Tässä kohtaa Arnia kyllä kiinnostaa vähän uudet sotataktiikat, koska hänellä on johtoasema, hän voi leikkiä, joten hän ei vedäkään biljardia. Ai, tulee liian itsevarmaksi tässä voi johdostaa nyt. Hän vetää golfia. Ja mitä nyt tää nyt on? 6 pistettä. Ai, onko se nyt jotkut magneetit tossa vai mikä juttu? Lajeja, hei. Mitä nyt tää nyt on? 6 pistettä. Aina 11, Ahmad on 2, mulla on 0. Meillä on molemmilla 2 heittoa jäljellä. No kyllä se on mahdollista, mutta... Haluatteko mennä lähemmäs? Arni pitäisi saada 1 0 pistettä. Ja sitten mun pitäisi saada 4 ja 5 2 seuraavassa kierroksessa. Tai mun pitää vetää 8 ekassa ja 1 toisessa. Ja siis se on nyt kiinni siitä, että Arni pitäisi vetää vain 0 pistettä seuraavassa. Vedäpä 0. Arni siis. En voi luvata mitään. Sabotaasia. Ehkä tota ei lasketa vielä. Ei voi lasketa. Ei lasketa. Noniin Ahmad, se on 2 mahdollisuutta. No niin, saa vetää. Nyt hän tee biljardilta. Kallistuu. Oi, 4 tuli. 4 meni. Vai tuleeko 5? Ei. Ei. 4 tuli. Eli se on 6 Ahmadille, se on 5 vetotat. Niin. Tän täyskaadon. Niin. Eino näyttää, miten se homma hoidetaan. Saa nähdä, näytänkö. Sieltä hitaasti, mutta meneekö sivuun? Yhden kaatoi, 1 piste. Ei kiitä. Ja Einon pistesaldo on avattu. No, Tässä on paha vaan, kun mä Arnia voi enää voittaa. Niin. Mut Ai. jos Ahmad saa huonosti, niin voi ylittää hänet. Täytät. Aha. Arni on liian utelias Nyt on- käyttääkseen samaa vanhaa taktiikkaa. Tämä saattaa olla suuri riski, koska lapa on käyrä. No, sulla on varaa siihen. Testataan. Mene yli. Älä nyt, mitä ihme. Aina ihan niinku... Toi on 5 peli, Arnilla on nyt 16 pistettä, eli Arni on käytännössä otteen voittanut tänne. Ellei Ahmad saa nyt täysiä. Eli siinä on hänellä mahdollisuus kyllä. Pitäisikö teille antaa mahdollisuus yhdistää teidän pisteet? Mut kuka se saa ne pisteet? En mä ehkä tuohon ryhdy. Mä oon valmis antaa Arnille 2 pistettä, jos mä saan 1 pisteen. Mahdollisuuden. Koska mulla on nyt 6 pistettä. Voin yrittää, jos mä saisin täydet pisteet. Jos mä saisin täydet 10, niin silloin mä voin tasoittaa Arnin kanssa. Jos sä saat. Niin, jos mä saan. Ei! 0 pistettä. Ei! Okei, mä voin ohittaa sut vielä. Mitä ohittaa? Mutta kumpi nappaa 1 pisteen? Onko se Eino vai Ahmad? Se selviää nyt. Pahoit eikä kuka se on, mutta... Katsotaan. Se oli paha se mölkky. Jos mä olisin mölkky voittanut, niin tässä oli vähän tasaisempi. Jep. Nolla pistettä. Nyt meni ohi. Wuhuu. Eli tilanne Onnea voittajille. No, Eli mulle. tähän käteen, kättä tällä nyt. If you cool my parachute.
Okei. Joo. Me voidaan. Me ollaan keiluja. Me ollaan reilu ihmisiä. Meidän yhteispisteet oli 23 vai? Ei oo. Mut nyt turnaustilannehan on se, että Arnilla on 8 pistettä. 8. Ahmadilla on 3 pistettä ja mulla on 1, eli tää alkaa mennä aika yksisuutaiseksi. Kyllä. Katsotaan. Ei oo paljon vaihtelua ollut. Mikäs on seuraava laji?